Ja palkintojen jako on välittömästi, kun olemme tarkistaneet tulokset ja siihen kuusivat puolella ja rattain loput sijoittuneet sitten saavat palkintonsa tuomisessa kansiosta. Ja kuuden käännettä tällä hetkellä näyttää siltä. Jukka Rantanen pitää julkaistiin niin ykköstulman siellä. Kolmasella Jessica Tinkreen, neljäntellä Sanna-Kaisa Mikkola, viidentellä Sanna Pahlunki ja kuudentella Henna Vahatila. Ja